työtön. Onko sulla minkälaisia tulevaisuuden suunnitelmia? Yhä edelleen työtön. Lähetkö mukaan tekee vallankumousta? No totta vitussa mä lähden. Hei, peace out ja rock on! Tunne. Tunne kohti primitiivistä synnyi lahjan minuutta. Mitä aidompi se tunne on, sinä menetät kehosi ja kohtaat ulkoisen psyykkäsi. Missä on intohimo ja rakkaus? Antaudu. Mitä sen ensi viikonloppuna? Wow. Ihmisen koko ajattelu on ohjelmoitua. Ja kuka sen ohjelmoi? Minä olen Jumala! Me itse. Arvostelukyky on varmaan kohdillaan, kun on koko illan vetänyt huumeita joku 100-vuotiaan fossiili kanssa. Joo, naiset aina yrittää hillitä miestensä päihteiden käyttää. Meidän sukupolvi täytyy enää vain irtautua sisäisistä maailmoistamme, rentoutua ja kiinnittää huomio ulkoiseen todellisuuteen. Haluaisin tehdä rikosilmoituksen. Viva! Tervetuloa hakemaan! Kiitos! Saisiko sedälle olla sieniä? Sulla on väärä käsitys ajan rakenteesta.